Video toteutettu yhteistyössä Visit Kemijärven kanssa. Komiat kävi heinäkuussa Kemijärvelle keikalla ja me saatiin upea mahdollisuus päästä tutustumaan Kemijärveen samalla reissulla. Käytiin muun muassa Kotavaaran näkötornilla, hytty siellä oli aika paljon, mutta onneksi komiat crew-hupparit suojasi kivasti itikan puremilta. Porojen iloksi käytiin soittaa haitaria Perävaaran huvikeskuksessa jo päivää ennen keikkaa. Käytiin testaamassa mestarin kievarin kotiruokalounas, joka oli muuten erittäin hyvä. Oli paikallista rieskaa ja muutenkin maittavaa kotiruokaa. Jälkiruoksi oli vielä jäätelöä ja uuniomenoita, kyllä soittajien kelpa. Syömisen ja maisemien ihastelun lisäksi tietysti uitiin ja saunottiin Lapin yöttömässä yössä. Itse keikka legendaarisessa Perävaaran huvikeskuksessa oli aivan huikea. Kiitos ennätysyleisölle, kun olitte saapuneet paikalle. Me kiitetään myös koko Visit Kemijärveä, saatiin myös upeat paidat vierailun päätteeksi. Tullaan varmasti erittäin mielellään uudestaan ja suositellaan Kemijärveä ehdottomasti myös muille vierailukohteeksi.